Yeah.
No niin, kiitoksia. Sitten biisi, joka on Oulu-Kroelmistossa siitä asti, kun se tehtiin, 82. Se kertoo suomalaisesta lempiurheilusta, jota voi laulussa mainitun talven lisäksi harrastaa myös kesäisen. Ja sitä harrastetaankin. Siinä mainitut urheiluvälineet ovat tuolla taustalla akun pään yläpuolella uhkaavasti häämöttävä kirves sekä Samin kädessä äsken viivähtänyt ollut pullo. Näillä päästäänkö hyvin alkuun? Laulu on nimeltään